Meillä täällä. Luomuviljelijä Tommi Hasu Kymenlaaksosta. Me kuunnellaan kiinnostuneena, kun tullaan täältä ikään kuin hankemaailmasta ja ministeriöistä ja ikään kuin konttorin puolelta, niin sinne, että miten kiertotalous toimii maatilan arjessa. Sieltä se lähtee toimimaan. No niin, ilmeisesti kuuluu. Hyvä seminaariväki. Ylpeän kiitollisena saan olla täällä tänään ja puhumassa teille omasta intohimosta, maataloudesta. Olen Tommi Hasu, 30-vuotias agrologi Kouvolasta, Oravalan kylästä. Olen maanviljelijä ja luomuviljelyssä meillä on pellot jo toisessa polvessa. Viljelemme luomupuhdaskauraa, luomumallasohraa, hernettä, härkäpapua ja erilaisia nurmiseoksia. Päätuotteet ovat myllykaura ja mallasohra. Emolehmiä meille tuli toissa vuonna, sitä ennen olimme kasvinviljelytila. Siitä minulla siis kokemusta huomattavasti enemmän kuin nykyisestä yhdistelmäviljelystä. Ajattelin puhua teille maataloudesta ja kiertotaloudesta omasta näkökulmastani. Kestävä maatalous on noudattanut kiertotalouden lainalaisuuksia jo ennen kuin koko kiertotalous-sana ja sen metodeja on edes keksitty. Kestävässä maataloudessa kiertotalous on huomioitu muun muassa ravinteiden kierrätyksellä ja vuoroviljelyllä. Ja mä kerron esimerkin niin kuin tästä meidän omasta tilasta. Meillä noudatetaan 5 vuoden viljelykiertoa, mikä tarkoittaa sitä, että vuorovuosina pelloilla kasvaa eri kasvi. Esimerkiksi ensimmäisenä vuonna siellä on kaura ja nurmiseos alla. Eli kaura kylvetään ja puidaan normaalisti, jonka jälkeen sinne jää apilapitoinen nurmi kasvamaan seuraavaksi 2 vuodeksi. Nurmen jälkeen peltoon kylvetään mallasohra ja kierron päättää herne tai vaihtoehtoisesti härkäpapu. Kierrossa jokaisella kasvilla on oma rooli. Typpeä sitovat palkokasvit, eli tässä tapauksessa nurmi ja herne kautta härkäpapu, toimivat lataajakasveina ja viljat, kuten kaura ja ohra, taas käyttävät maahan ladattua typpeä. Muun muassa sen takia niitä viljellään vuorotellen. Eli täten maan ravinnetasapaino pysyy mahdollisimman optimaalisena ja mikä tärkeintä, maa saa välillä levätä. Kaura ja ohra menevät elintarvikkeeksi, eli meiltä menee kaura Helsingin myllylle ja ohra menee Viking Maltin mallastamon kautta Saimaa Privin Companylle ja siitä tehdään jäljitettyä luomuolutta. Eli sitä olutta kun juo, niin voi olla varma, että se on meidän tilan luomun mallasohrasta tehty. Eli suosittelen kovasti. Kauran sekä ohran oljet, ne taas korjataan kuivikkeeksi meidän emolehmäkarjalle. Eli ne talvet makaa niillä päällä. Ja nurmi ja herne ja härkäpapu korjataan karjalle rehuksi. Ja nurmelle levitetään maanparannuskuituja siinä vaiheessa, kun se rikotaan, eli kun se muokataan ennen viljan kylvöä. Ja kuidut ovat taas erilaisia sivuvirtoja pääasiassa metsäteollisuudesta, eli meille tulee niin kuin Kotkamilsiltä tulee vaikka tällaista maanparannuskuitua läheltä siitä. Ja sitten karjasta tuleva lanta levitetään kaura- ja ohrapelloille kanssa ennen viljan kylvöä. Ja että sitä seurataan vähän ravinnetasapainoa, minkälaista se lanta on ja mitä maa tarvii ja muuta. Ja tämä on pirun mielenkiintoista ja kaikki se kierto, miten siihen kuuluu se viljat, nurmet, karja, ravinteet. Niin musta tuntuu, että mä voisin niin kuin monta päivää vaan niin kuin puhua siitä ja perehtyä. Se on intohimo ja mä niin kuin aina on sitten hyvin mielessäni, että mä oon vielä näin nuori, niin mä kerkeen onneksi paljon touhumaan, että ei ole vielä tarvii jäädä siitä hommasta pois. Ja siis tässä lyhykäisyydessä tämä meidän viljelykierto. Ja eikö olekin mielenkiintoista, että tämä kyseinen kierto, mistä mä just kerroin, niin se on pysynyt aika lailla hyvin samanlaisena niin kauan kuin näillä meidän seudulla on maata viljelty. Eli kierron perusta on niin yksinkertainen fakta. Kun maa voi hyvin,
karja voi hyvin ja sen jälkeen on mahdollista, että viljelijä voi hyvin. Kaiken perusta kestävälle maataloudelle on siis maaperän kunto. Minulla kotona on viljelyssä 83 kappaletta peruslohkoja, eli peltoja. Jokainen niistä on oma yksilö. Kaikilla on oma tarina, maalaji, rakenne ja historia. Pääasiassa kaikki meidän pellot on savipohjaisia maita, eli hyvin tyypillisiä Etelä-Suomen viljelysmaita. Ja savipitoinen maalaji on erittäin hyvä viljelymaa, jos sitä on käsitelty hyvin ja multavuudesta pidetty huolta. Silloin se on hyvä maa kasvamaan. Ja meidän pellosta huomaa hyvin, mitkä ovat olleet luomuviljelykierrossa jo yli 20 vuotta, ja mitkä taas ovat vasta äskettäin tulleet mukaan siihen viljelykiertoon. Ja mulla on pari hyvää esimerkkiä tässä, mitä mä voin havainnollistaa sitä. Opiskeluaikana mulle tuli opiskelukaveri syksyisin vähän apuvoimiksi sinne syyskyntöihin auttamaan, ja hän kynteli päivät siellä, ja sitten illalla aina kun mentiin saunaan, niin sitten hän kertoi mulle omia havainnointeja, ja että kuinka kauan joku pelto on ollut meillä viljelyksessä ja mikä on vasta tullut äsken meille viljelyyn. Ja se hän osui aina oikeaa joka kerta. Ja toinen esimerkki mulla itsellä oli se, että mä olin Ruotsissa harjoittelemassa Västeråsissa, mikä on vähän niin kuin Tukholman yläpuolella, jos tiedätte. Hyvin samantapainen ilmasto kuin Suomessa, hyvin samanlainen maapohja viljellä maata, savipitoinen maa. Ja mä tein sellaisen havainnon siinä, että me kylvettiin keväällä peltoja siinä, ja ne oli hyvin pitkään ollut voimaperäisellä viljanviljelyllä. Eli viljelykierto oli ohra, vehnä, lumi, ohra, vehnä, tämän tyyppinen. Ja me tosiaan kylvettiin ne, ja me saatiin illalla kylvät tehtyä. Mä läksin aamulentokoneella kotiin tekemään kotitoukotyöt, kun oli vähän myöhässä. Eli illalla lopetin Västeråsissa kylvät, ja seuraavana iltapäivänä olin kotona Oravalassa kylvämässä. Ja mä tein diagnoosin, koska mulla on niin lyhyt ero siinä välillä, että mä menin kotiin kylvämään, niin se kylväkoneen vannas upposi sinne peltoon paljon pehmeämmin kuin siellä Ruotsissa. Eli jos mä havainnollistan sen, miten ne kaikki ymmärtää sen, niin Ruotsissa se maa oli kuin juuri jääkaapista otettu voi, mihin laitetaan veitsi. Kyllä se menee kuin painaa. Mutta sitten kun se voi on ollut puoli tuntia siinä pöydällä, niin se veitsi uppoo paljon mukavammin siihen peltoon, minkä jälkeen se on mukava levittää siihen leivälle. Ja se lopputulos on niin kuin parempi. Ja eli tällaisia havaintoja tämä mun opiskelukaveri ja minä niin kuin tehtiin. Eli nämä pystyivät tekemään traktorin kopista, eli tuntemaan sen maan sillä laitteella. Ja silloin se on aika paljon, kun sulla on niin kuin valtavat koneet ja sä pystyt tuntemaan sen maan pehmeyden kylväkoneella. Niin nämä on niin kuin hyviä merkkejä, ja näistä meidän pitää huoli. Eli silloin kun siellä on multaa ja se viljelykierto on pelannut, niin se toimii. Ja esimerkiksi yksi tosi hyvä, mikä on itselle hyvä mittari tälle keväällä, kun mä lähden muokkaa peltoja, niin mä saan sitten uskomattomia aha-elämyksiä, kun traktorin kopista mä näen madon reikiä siinä kynnöksellä. Ja niitä pystyy näkemään, vaikka tuntuu, mutta silloin mä tiedän, että siellä on sitä toimintaa, mitä siellä kuuluu olla. Silloin mä voin onnistua myös saamaan satoa. Elikkä summa summarum, yksipuolinen viljely on pitkässä juoksussa erittäin lyhytnäköistä toimintaa. Eli me tarvitaan erilaisia toimenpiteitä, mitkä on kuitenkin samaan aikaan erittäin yksinkertaisia. Eli maata kunnioittavaa viljelytapaa. Ja nurmen viljely saviperäisillä Etelä-Suomen pelloilla on erittäin varteenotettava ja hyväksi havaittu viljelytoimenpide. Tämä edistää sekä kiertotaloutta, hiilensidontaa, kun se tehdään oikein.
Ja yleensä maatalousyrittäjät haluavat tehdä asiat oikein, jos he voivat hyötyä siitä esimerkiksi maan kasvukuntoa parantaen, mikä taas näkyy parempina satoina ja sitä kautta parempana taloudellisena tuloksena. Miten me sitten saataisiin nurmiviljelyä lisää savimaille? Nurmi pitää pystyä hyödyntämään taloudellisesti järkevänä, silloin se on mielestäni mahdollista. Miten nurmea taas voi hyödyntää taloudellisesti? Esimerkiksi biokaasulaitosten polttoaine nurmi on todella hyvää raaka-ainetta. Tästä mulla ei nyt ihan hirveästi kokemusta, mutta toivottavasti joskus on. Ja tämä tulee varmasti tulevaisuudessa lisääntymään. Ja tässä on mun mielestä teollisuudelle ja maataloudelle hyvä yhteistyömahdollisuus, jos se vain osataan käyttää niin tasapuolisesti toisia kunnioittain. Toinen varsin hyvä vaihtoehto nurmen hyväksi käyttääksi on kotieläimet. Erityisesti paljon parjattu nauta. Nauta on märehtiä ja täten loistava hyväksikäyttämään nurmea, mitä taas yksikään toinen eläin ei pysty yhtä tehokkaasti tekemään. Kuten jo aikaisemmin kerroin tästä viljelykierrosta, niin sitä käy ilmi, miten nauta niin kuin mahdollistaa kestävää viljelyä Suomessa tai suomalaisessa maataloudessa. Ja jotta me voimme viljellä kestävästi esimerkiksi kauraa, mistä tehdään jatkuvasti uusia pitkälle jalostettuja kotimaisia tuotteita, niin me tarvitaan sen rinnalle jotain muuta, että me voidaan viljellä sitä kauraa niin kuin jatkossa, koska se ei toimi, että me viljellään sitä kauraa kauran perää. Maa ei toimi niin. Ja tämä asia on jäänyt nyt totaalisen paitsio tässä yleiskeskustelussa. Suomalaisen naudan pääasiallinen ravinto on laadukas säilyrehunurmi, joka taas on maalle sama asia kuin uni ihmiselle. Et jonkun aikaa pärjää kyllä ilman, mutta ennen pitkään niin kuin käy aika heikosti. Suomessa on pitkät perinteet hyvälle viljelytavalle, koska se on perustunut pitkälti siihen, että täällä eri kasveilla on ollut eri käyttäjät. Ihmiset, eläimet ja luonto pärjää, kun ne tekee yhteistyötä, mitä ihminen niin kuin omilla toimilla ohjailee maanviljelijän toimesta. Ja tämä on hyvä yhteistyö, kun se tehdään oikein ja toisiaan niin kuin kunnioittaa vuodesta toiseen, ja ihminen ei ala oikomaan siinä niin kuin vaan mitä hän itse haluaa milloinkin. Nyt me ollaan ikävä kyllä siinä pisteessä, että suomalainen maatalous ja elintarviketuotanto on, ja erityisesti naudanlihan tuotanto on joutunut aika moiseksi ajojahdin kohteeksi. Suomalaista naudanlihan tuotantoa verrataan jatkuvasti globaaliin tuotantoon. Nämä ovat kuitenkin kaksi täysin eri asiaa. Ja kuten aikaisemmin sanoin, suomalainen nauta on nurmirehun syöjä, kun taas maailmalla, esim. Pohjois- ja Etelä-Amerikassa, nauta syö viljaa, soijaa ja maissia. Ja et nykyään kuulee niin kuin hyvin paljon Suomessa vastauksen, että yleisin vastaus kysymykseen, millä hillitään ilmastonmuutosta, on, että lopetetaan naudanlihan syönti. Ja tämä niin kuin sanon vaan, että hyvät vaikuttajat, pyydän ja samalla kehotan teitä ottamaan asioista selvää ja perehtymään suomalaisen nykymaatalouteen. Suomalaisen maatalouden vertaaminen globaalin maatalouteen on erittäin populistinen teko. Meidän tulisi olla suomalaista maataloudesta ylpeä samalla tavalla kuin esimerkiksi suomalaista kouluopetuksesta. Pitää myöntää, että virheitä on tehty ja niitä tehdään edelleen, mutta yhteistyöllä niitä voidaan vähentää ja ottaa opiksi. Tällöin voimme viedä myös hyväksi havaittuja maatalouden kestäviä kiertotalouskäytäntöjä muihin maihin. Samaan aikaan kuitenkaan maatalousalalla ja erityisesti maatalouspolitiikassa ei ole tippaakaan varaa ylimielisyyteen liittyen kiertotalouteen ja sen eri vaihtoehtoihin. Tutkitaan, kokeillaan, keskustellaan, mennään yhdessä eteenpäin tälläkin alalla, nöyrästi, mutta nöyristelemättä. Tämä on mun viesti. Kiitos.
Kiitos Tommi ja tervehdys. Terve. Pyydettäisiin sulta, antaisitko meidän seuraavalle kappaleelle jonkun nimen, pulpahtaisiko joku sana? Joo, se on Viljapelto auringonlaskussa. Oi, kyllä. Tuleeko mieleen joku musiikin tyyli tai tunnelma, joka... Oi. Sano vielä, Viljapelto auringonlaskussa. All right. Jos annat minun hetken levätä. Muista, että ensin kaura, sitten ohra, sitten lepo. Siinä välissä päälleni kakkaa yksi hepo. Sen jälkeen minun on hyvä sua ravita. Kiitos.